20. päivä kesäkuuta torstai ilta yöstä vähän ennen puolta yötä oikeastaan 10:50 kesäpäivän seisaus ja täällä Vanhanlinnan viljelmällä mallia koeviljelmällä skeipit on aika hyvässä kasvussa. Tässä on rusilka ja tuossa seuraavassa penkissä sitten maailman parasta ja herkullisinta skeippiä eli pietinit. Tässä on tsekinmaalainen Janko, pitäisi olla rokambola ja tuossa huomasin ja Mikko vahvisti asian myöskin todeksi, että näyttää siltä, että hämmennys tsekinmaalla jatkuu. Näiden joukossa on kahta erilaista. Tässä on tämmöinen leveälehtinen, kaksi kappaletta eturivissä, sitten muutama muu tuolla, mutta tämän kasvutapa olisi muuten sitten tällainen helakampi lehtinen ja kapeimpia lehtiä. Täytyypä tutkia. Näistä ei leikata skeippejä vielä, että annetaan kasvaa ja katsotaan, näkeekö sen perusteella jo jotain. Mutta tsekeissä on monesti lajitkeet aina sekaisin. Se on sellainen konsti, miten skeipin saa vähän pitemmältikin tuolta irti. Katsotaan, onnistuuko se. Ja otetaan reilusti tuosta kiinni ja tämmöinen kunnollinen koura ote ja ujutetaan tuolta. Vumps. Joo, kyllä. Kyllä se tuli tuon verran tuolta 3 tuumaa. Ja tää jää vähän letkuks tohon sitten, mutta ei se kasvua haittaa. Ja elikkä tämä Jan Kosakin jalostama rusilka, venäläinen tikkumies, niin kuin tsekki sanoo, kasvanut todella hyvin myöskin täällä Vanhanlinnassa, mutta ei ole vielä skeipit sydänkiehkuralla, niin kuin posliinilla parhaimmillaan on. Aina on tehty melko suuri numero kamalasta ja uspekturbanista ja muustakin, mutta kyllä tämä Mirejovitse kasvaa aika hyvin. Tuossahan on hyvänä aika jo tommonen, no en ihan 3 tuumaa, mutta melkomoinen raapi siellä on tulossa. Ja tämä se vasta on jännä ilmiö, siis heinä lähtee matkimaan. Haluaisi sekin tuota orsille kuivumaan, mutta eipä taida onnistua. Rossodi sulmonakin on siellä jo semmonen pingispallon kokoinen. Sadonkorju on varmaan tuossa heinäkuun alkupäivinä. Siinä on sitten rossot ihan hyvässä kasvussa. Eipä ole aasialaiset ollut ikinä näin hyvässä kasvussa, että siellä on tämmösiä vanhoja tuttavuuksia, kuten Bukhaan, Pyongyang ja Okinihon ja Aasian Tempest ja sitten tuota uutena kantana saatu Vonha. Ja tämä aasialainenhan on siitä veikeä, että se tekee tämmöisen suikuraisen skeipin. Ja Lapenoahan tuo muistuttaa tai jotakin sellaista. Mutta tänä vuonna saadaan hyvän kokoisia aasialaisia. Kiitos lämpimän jakson. Ei tästä kauaa, kun nämä korjataan 2 viikkoa. Lämmin kevät teki myöskin hyvää posliineille ja sen näkee kasvussa. Moni kanta on elpymään päin. Glory of Sandberry kasvaa siinä
todella hyvin yksi Messidorin, Sandbergin Messidorin jälkeläisistä. Ja oli todella lämmintä toukokuussa ja ei nytkään niin kauhean kylmää vielä ole, mutta raitiset tekee nämä skeipit aika myöhään. Tässä on Samarkandin kasvustoa ja täällä on eräs vähän poikkeava yksilö. Väritys on vähän syvemmän vihreä. Aivan taatusti on Samarkandin kynsiä. Se on tehnyt jo kiehkuran. Ja on ihan niinkö raitisten tapaan kasvava. Saa nähdä sitten Nyt jos tulisi lämmintä, niin se aitojen siemenien tuottaminen voisi onnistua. Tässä on tietysti tätä kolkian purppuraa ja muuta tämmöistä. Täällä näkyy jo ihan lupaavaa. Mutta kun kaikki raitiset eivät ole true seedereitä. Mut katsotaan. Tässä on yksi true seedereistä syntynyt uusi lajike, jolle annettiin nimi Helverde. Se on esperanton kieltä ja tarkoittaa vaalean vihreitä. No, tuossa kasvaa vielä ulpikum seassa, oli jäänyt maahan ilmeisesti yksi yksönen, mutta tämä on kyllä tavattoman helakka ja skeippiä tekee tämäkin.